Nämä hypnoosit on semmoisia rentouttavia ja nukahtamista edesauttavia tarinoita, jotka helpottaa sua pääsemään uneen. Ne sisältää pienen tarinan ja joskus jotain opetusta myös. Semmoisia positiivisia asioita koitan sinne tuoda sun alitajuntaan. Ja tosiaan hypnoosi kannattaa aloittaa sieltä omasta vuoteesta. Laitat puhelimen äänettömälle ja käyt peiton alle siihen, pistät tyynyn mukavasti. Laitat kädet sun vierelle ja ehkä vielä hämärät hieman huonetta. Ehkä laitat valot kiinni. Tän päivän hypnoosissa me käydään vähän kauniissa trooppisissa maisemissa. Ja ehkä mietitään vähän onnellisuutta. Sä voit ruveta sulkemaan pikkuhiljaa sun silmiä ja keskittymään vain tähän ääneen, jonka kuulet. Keskityt vain ääneen, jonka korvanappeisi tulee. Sä näet edessäsi rappuset. Niitä rappusia on 5. Ne on suuren valkoisen hallin takaosassa. Halli ja portaikko, molemmat, ovat hyvin valoisia ja valkoisia. Seuraat ympärillesi mitä näet. Ja kohta me lähdemme yhdessä laskeutumaan portaita alaspäin. Minä lasken lukuja. Niin monta porrasta kuin niitä on. Ja joka askeleella sun olostas tulee pikkusen rennompi. Nyt lähdetään. 5. Tunnet kuinka lihaksesi rentoutuvat ympäri vartaloa. 4. Anna niskoesi lihasten valahtaa aivan rennoiksi. 3. Anna käsiesi painautua patjaa vasten, kuin ne painaisivat monta tonnia. 2. Olosi tuntuu painavalta, kun painaudut patjaa vasten. 1. Sinulla on rento ja turvallinen olla. Kun ajaudut syvemmälle tähän rauhalliseen ja mukavaan tunteeseen, mietin, että voisit kuvitella itsesi tällaiseen oikein ylenpalttiseen ja ylelliseen veneeseen, ehkä jopa pieneen laivaan. Se on suuri ja mukava vene, jossa on runsaasti tilaa. Voit siellä venytellä ja nauttia
lämpimän auringon tekemästä lämmöstä, kuinka auringon paiste syleilee ihoasi. Ja vene alkaa heilumaan kevyesti puolelta toiselle. Se heiluu sellaisen kauniin laguunin rannalla, jonka vesi on aivan kirkasta ja turkoosin sinistä samaan aikaan. Ja kun vene heiluu, sinä vain makaat siellä kannella ja annat itsesi rentoutua. Tunnet olosi rennommaksi ja mukavammaksi kuin olet koskaan tuntenut. Vajoat lempeään, hypnoottiseen lepoon. Annat ajatustesi ajelehtia laiskasti, kun huomaat, että sinua ympäröivät upeat, mutta myös samaan aikaan jännittävät koralliriutat. Ja ne ulottuvat niin pitkälle kuin silmäsi näkevät. Tässä veneessä on lasinen lattia. Pieni osa lattiaa on kuin ikkuna, josta voit halutessasi katsoa tämän lämpimän ja matalan veden syvyyksiin. Vesi on täynnä pieniä kirkkaan värisiä kaloja, jotka pyörivät leikkisästi jalkojesi alla. Nämä laguunin vedet ovat lämpimiä ja kutsuvia. Tämä on sellainen paikka, joka enimmikseen löytyy vain unista. Kimaltelevat korallit ja kirkas vesi. Tässä on kauneutta ja viehätystä. Ja se vetää sinua puoleensa ihan magneetin tavoin. Voit paeta tavallisen arkimaailman huolia ja stressiä ja mennä syvemmälle rentoutuneena. Vene keinuu kevyesti puolelta toiselle. Sinulla on silmät suljettuina ja menet yhä syvemmälle. Ehkä muistat ajan, kun olit vielä pieni vauva, jolloin sinua hoidettiin ja rakkaudella keinutettiin puolelta toiselle ja tunsit olosi turvalliseksi. Tunsit olevasi suojassa. Menet yhä syvemmälle nyt. Kuvittele itsesi merellä, kun olet laguunista lähtenyt. Sieltä kauniin rentoutumisen aallolta.
Olet mennyt yhä syvemmälle ja syvemmälle tuohon rauhalliseen ja mukavaan tunteeseen. Se tunne on rento ja koet ehkä olevasi vähän unelias, mutta et tietenkään mene nukkumaan. Olet aina tietoinen kaikesta, mitä sinulle sanotaan. Ja kun keinut puolelta toiselle, haluan sinun laskevan 10 alaspäin jokaisella heilahtelulla, jokaisella hellävaraisella heilahtelulla, laskevan numerolla alaspäin. Nuo rentouttavat aallot vievät sinut syvemmälle ja syvemmälle rentoutuneena. Syvemmälle lempeään, hypnoottiseen tilaan. Joten aloita laskeminen nyt mielessäsi, kun heilut varovasti puolelta toiselle. 10, 9. Mene syvemmälle ja syvemmälle. 8. Ja jos menet luvuissa sekaisin, niin aloita vaan uudestaan 10. 9. 8. Mene syvemmälle ja syvemmälle lempeään hypnoottiseen tilaan. Hypnoottiseen lepoon. Tulet huomaamaan, kun saavutat viimeisen luvun, ne luvut häviävät heti mielestäsi ja tiedät olevasi syvimmällä mahdollisella rentoutumistasolla. Joten älä unohda, aina kun menet luvuissa sekaisin, aloita vain 10 ja anna jokaisen numeron viedä sinut syvemmälle ja syvemmälle. Saatat huomata, kuinka rennoilta kasvosi tuntuvat juuri nyt. Ehkä huulesi kaartuvat kevyen hymyyn. Tämä johtuu siitä, että olet onnellisessa paikassasi, jossa millään muulla ei ole väliä. Tiedät, että voit tulla tähän paikkaan milloin haluat, hengittämällä sisään ja ulos, ajattelemalla kaikkea sitä, mistä olet kiitollinen elämässäsi, ja positiivisia asioita, joita on tapahtunut matkasi varrella. Ajattele nyt kaikkia intohimojasi, asioita, joiden tekemisestä nautit. Käsityöt, taide, lukeminen, ehkä urheilu. Liikunta on loistavaa. Se vapauttaa, sillä siitä saa hyvän olon. Mielihyvähormonit
lähtevät silloin kehossasi liikkeelle. Jo pelkkä kävely, raittiiseen ilmaan meno, kauniina, aurinkoisena päivänä voi kohottaa mielialaa. Terveellinen ruoka ja juoma edistävät hyvinvointia. Tuoreet hedelmät ja vihannekset ovat hyviä mielelle ja keholle. Niin kuin tiedät, nämä ovat hyviä asioita hyvinvointisi kannalta. Terveellisestä syömisestä ja juomisesta tulee osa elämääsi. Hyvä ravinto, liikunta, aika itsellesi, aika tärkeille ihmisille elämässäsi. Ne ovat sinulle tärkeitä. Mitä enemmän naurua, mitä enemmän hymyä, sitä iloisempi ja tyytyväisempi ja rauhallisempi olet. Ajattele nyt jotain tiettyä harrastusta tai jotain kiinnostavaa, jota olet aina halunnut tehdä. Nyt on aika tehdä tästä sinulle prioriteetti, jotain tärkeää sinulle, jokapäiväistä, jotain, joka on sinun aikaasi, rauhallista aikaa, aikaa vain sinulle. Tämä voi olla jotain luovaa, kuten maalaus tai jokin projekti kotona. Mikä vaan. Järjestelty ja siisti koti tai työpaikka on loistava tapa tuoda rauhaa elämääsi. Ehkä olisi aika aloittaa vaikka tästä ihan hyvissä ajoin, rennosti, rauhallisesti, mutta armollisesti. Ehkä sinulla on huone tai kaappi, joka kaipaa uudelleen järjestelyä tai jotain projektia, mitä haluaisit kotona tehdä. Ehkä voisit laatia päiväkirjan tai tehtävän luettelon, jonne listaat asiat tärkeysjärjestyksellä ja tehdä niistä yksi asia kerrallaan, rennosti ja rauhallisesti. Tämä on loistava tapa tuoda elämääsi rakennetta, hallintaa ja rauhallisuutta. Nämä ovat elämän yksinkertaisia, pieniä asioita, joilla on todella merkitystä. Eivätkä ne maksa juuri mitään. Hymy on ilmainen ja voit saada myös hymyn rakastamaltasi ihmiseltä takaisin. Se merkitsee paljon. Se tuo onnea ja iloa. Kun alat hallitsemaan elämääsi ja elämässäsi rentoutumista, saatat huomata, kuinka hyvin selviät
kaikissa asioissa. Tämä johtuu siitä, että olet täysin rento. Alat ymmärtää rentoutumisen tärkeyden ja sen vaikutuksen sinuun ja muihin. Elämästä tulee sinulle helppoa, kun osaat rentoutua ja suhtaudut elämän haasteisiin positiivisesti. Tämä on avain menestykselliseen elämään, onnelliseen, tyytyväiseen elämään. Elämään, jossa sinulla on täysi hallinta, täysin tasapainoinen ja harmoninen elämä.